Okei, nyt me ollaan matkalla Helsinkiin. Me mennään se vlogimiittiin. Tai siellä on joku pieni vlogimiitti. Päätettiin eilen yöllä tai illalla, että lähdetään, koska tää on tämmönen... Saatiin just tietää tästä. Ja. Sinne tulee ainakin Mari ja Veronika. Ja V-logi. Ja Tume. Niin. Toivottavasti nähdään ne siellä. Jee! Ja niin. Mä yritän kuvata siellä jotain pätkää. Nyt me ollaan menossa Senaatin torille ja me ei ole ihan varma missä päin se on, mutta meinattiin lähteä eka ihan väärän suuntaan. Kai se jossain tuolla on. Niin, Sofia oli siellä Tampereella. Niin. Oikeesti mä oon ihan pihalla täällä Helsingissä. Ehkä se on tuolla. Moi, me ollaan nyt täällä Senaatin torilla. Löydettiin paikan päälle. Eka ei menetty löytää ulos junasta. Tuolla on vähän porukkaa. No niin, nyt me tultiin tänne, tai ollaan oltu täällä siis jo. Täällä ei ketään. Kello on ton verran. Tää piti alkaa Yhdeltä. Ja siis ei täällä niinku paljon vlogaa, täällä vaan hengaa ihmisiä. Että me nyt odotetaan täällä ja jäädytään ja täällä on kyllä. Näkyy vaan oranssit hiukset. Kaikki Moi vaan, moi kaikki! Tilatkaa tämä kanava nyt heti äkkiä. Joo, Empun kanava joo. Tuu kommentoimaan johonkin videoon se kanava. Joo, mä tulen. Joo, hyvä. Mä joudun kaikkiin tiedon. Me asut sä Hämeenlinnassa? Joo, asun. Me tultiin sieltä kanssa. Ai tulitte? Joo. Ai jaa. Terveisiä vaan V-logilta Empun katsojille kaikille. Hyvä. Empun kanavalle terveisiä. Joo. Ihmisiä on tullut tavata. Joo hei. Joo. Mikä kirja? Semmonen Oikeastaan nyt meni usko. No niitä oli ihan liikaa. Tai oltu täällä jotain puolitoista tuntia varmaan ja saatu yhteiskuvia ja otettu paljon kuvia ja videoita ja nähtiin toi Edge joka on tuolla takana ja toi Mari ja Veronika ja Tume ja V-logi ja on ihan sikakivaa ja täällä on tosi kylmä, mutta